ja hiljaisin nyt vain. Tähän jää tyhjää tilaa. Hei, haiteeks täs kiinni? En osaa oikein sanoakaan. Tää on tuollainen perus vanha ja sitten elektroniikkaromuja. Hei, siinä vanhassa 70-luvun elektroniikassa oli ihan oma tuoksu. Sä et oo päässyt haistelemaan. Mä oon. Siksi musta onkin tullut tällainen. Dilledong! Dilledong! Ei edes kuoltu, saatan. Alhaalta asti haettiin peräkärrystä ja tota noin... Kiana Sisters kolmonen. Heitä pesukoneen... Päästä irti. Enkä päästä perkele. Kun on mulla hallinnassa? Hallinnassa on. Vittu mikä. Hirveen jano nyt, ei voi suunnitella yhtään. No ei tässä mitään. Mun tekis mieli kaljaa. Saatana. Ei joku muuta, mä nyt ei pysty sitä editä. Tekee mieli kaljaa! En ota saatana, kun mä haluisin juopua! Missä se mun silmällä sit muuten nyt menee? Pysyykö nyt päässä? Saadaan se muuten vedet kytkettyä siihen jo tänään. Pitää avata se etupani tässä, jotta tivarii tos. Tuo tarjoaa oman tiivisteen, toinen lyö tos. Ja, mutta ei meillä ole sit 3 varttista tivarii tohon perkeleille. Voi sen omalla autolla. Onks sul himas? Töissä, pakki. En mä sitten. Mä meinasin, että jos sulla olisi ollut himassa, niin... Huomenna torstai. Voisin tossa... No, se on nyt joka tapauksessa siinäkin kumminkin. Pitäisikö se asentaa oikeaan osoitteeseen? Tuossa on tivari. Onko se mukaan oikein? Oh. Siis onko sulla vittu taskus jotain vitun tiivisteitä? No totta vittu, se vähän on putkimies, kai nyt vittu on tiivistä. Niin onko toi niinku vähän sama juttu, että mulla on niinku F-liittimiä Mersu-turvoksissa ja tippuu vittu palansointin muuta ja sieltä täältä. PSA-johtaja vittu. Helvetti. No. Kuvatkoon toi nyt tossa. Nyt tulee kuulkaas ihmiset leikattu video. Ai tiimalasi versio. Niin, kyllä. Vittu mikä jaa. Mä voin sanoa, että mä astuin ton pitun polttimon päältä, saatana. Ai ja, tää kuulosti juttu. Nyt pitäisi ihan oikeesti saada tota... Ne perkeleen... Älä levitä niitä lasinsiruja. Mistähän mä löytäisin jonkunnäköisen paskakoneen, millä voi simuloida? Rikotsetaulu. No mä astuin lampun päältä. Mikä iso lappu sitä? Ei se ollut tällainen pikkunen, mutta... Tää pitäis saada auki, että me saadaan toi... Auki toi... Ei... Toi etupaneeli, että me saadaan toi letu laittu. Mä en tiedä millä se on kyllä. Ruuveilla. Missä kohtaa se on? On täällä näin, mutta kun tarvitsis vähän työkalua meissä... Ristipäätä. Joo. Ja mut siinähän oli ristinämme. Paskalampu. Missä se taas mun lamppu nyt menee? Laitaks mä sen hellan päälle tai sillä että... Noi täytyy saada vittuu tosta noitten rontin tassulle. Mihin se nyt on? Ah, siin. Perkele. Vittu, ne olis kun limas laitteesta, niin saatana kätevä urkkuis. Pitäis olla se rikka vitun imuri! Rikka vitun imuri ois tukossa koko ajan sun kämpässä ei toimi. En nää vittu on ristipäät. Mikä tää? Nää tasapäitä vittu, kun sulla se lappu ei näy. Täytyy viedä tota... On nää torkseja nää on melkein. Onks ne muka torkseja? Oo, oh, tää on liian uusi kone, ei tät voi. Eikä se muuten auta tähän mitään tonnyttaminen. Ei auta. Onko tässä torkseja? Mulla on täällä kyllä jotain torkseja jossain.
tässä on nämä pitkät, mutta se olisi hyvä, kun olisi ollut siitä päitä. Päitä. Mitä mä laitoin? Mulla oli se jatkojuttu, jossa on väärin. Tossa sen näkee vittu, että ne työkalut. Tässähän on jotain paskoja. Joo, kun ne on pitkä. Täällä mä saan tän. Oi voi. Olisiko meillä vittu seuraavalla kerralla jossain kohtaa, niin ihan rehellisesti tarjolla puhtaita kahvimukeja. Se olisi oikein mukavaa. Mä laitan tän raadan täällä taukin, niin testataan sit kone. Pistä vaan. Sit saadaan oikeesti tulva tonne alakertaan, mut ei kai se haittaa. Mun mielestä sitä ei kyllä tarvi olla sitä etuliukkuus. No ei minunkaan mielestä, koska se on... Mites tää lähtee tästä? Kato! Kytkentäkaavia! Onko saatana? Jumalauta! Ainoa vaan, että mä en muuten ymmärrä tästä vittu mitään. Vai, niin no, käydäpä sieltä sisäpuolella lukee eri komponentti. Siellä on komponenttiista tossa. Ei vittu saatana! No. Onks tää ohjelmakytkimen kytkentä? Timer motor. Ei vittu, kato ei tänne pääse käsikseen. Ei vittu, sitähän ei enää laiteta tätä pitun levyä siihen. Mulla ei ulkonäkötekijät tällä siis koneessa vittu. Saatana. Ei me päästä tää tänne. Miten niin ei päästä? No ei päästä, perkele. Siis vittu uusi kone paskaa käteen. Mistä mä vittu pääsen tälle? Miks tällaisia koneita tehdään? Ei, tää pääsee takakautta. Sori. Ei helvetti! Sori, tänne pääseekin takakautta. Sit se pitää varmaan laittaa takas kiisseen tulle. Joo. Jos kerran. Joo. Mut mä meinasin, että jos siellä olis kato huoltotoimenpiteitä, niin ei missään nimessä tollasia haittaavia luukkuja, saatana. Eipä tietenkään. Ei ku... Mitä vittua siinä tekee sillä levyllä tuolla alalla? Ei yhtään mitään. Ei siinä mitään tee. Mut nyt tässä kohtaa, kun sit ei tota... Sehän voi tulla kuumaksi tietenkin, mutta harvemmin mä tuon lattiatasos vittu mitään koskettelen. Joo, totta. Jaksaaks näit muuten edes leikellä näet? Vittu, kattokoo tän koko paskavideo. Mä jaksan leikellä. Pitäisikö tähän Vimeo leikattu versio? Mikä tässä on ohjelmarummus, niin tässä on ykkönen, kakkonen, kolme. Mitä he, onks tässä niinku erilaisia ohjelmia? Mistä tää lähtee käyntiin? Ykkönen on tehopesu. Saatana, astiat ajoo vittu. Aromit lähtee pois tehopesun. Onkohan toi keskellä, niin onks toi niinku pois päältä? Ihminen välissä. Mistä tää lähtee niinku jumalauta päälle? Ja mikä tän nappulan? Normaali pesu ja sit toinen pesu. Mikä se toinen pesu on? Nappula on pohjassa, niin on joku toinen pesu ja sit on... Eikä tää et muuten pysy pohjassa tää nappula. Kuuluuko tän pysy pohjassa? No voi vittu, mihinkä asti toi menee toi vittu? Eihän nyt voi edes vaihtaa tätä etkua. Niin, taas saatana tällaisia uusia. Aina jumalauta, vittu, pysyttäis vaan siellä 70-luvun koneessa, niin että ihan oikeesti toimis. Ei tässä voi vaihtaa, mutta... No. Dilladong. Mä haluun tohon kiinteen raanan.
semmoisen söpön raana. Laitetaan sulle semmoinen söpön raana. No ei siihen. Vedetäänkö alhaalta asti vedet? Joo. Kyllä. Kuumallisi. Ei tuu tuota niin ongelmia näiden sähköjä eikä vesien kanssa, kun vedetään alhaalta asti. Niin. Ei tuu. Alhaalta asti joo vesivittarit. Ei vitu, kun me vedetään sivistyneesti ennen vesivittaria. Siellähän on muuten jo yksi sellainen liitäntä, että sen kun vetää vaan. Ai sä oot laittanut? Joo, mä oon kävin laittamassa. Vittua käteen. Kumitivarin tarvii ihan. Se tarvii tohon supistusnipan, kun meillä on tuolta tulee semmonen. Tulee tää taas. Tän kokone. Se tulee taas tän kokone ja tää pitää olla tän kokoisen. Eli kato, tää on taas kaksi eri kokosta, tiedätkö tällaista. Miksi noi pitää olla tollasia? Niin ja miksi tässä ei tiivistä? Ihan oikeesti, minkä takia niin tällä hetkellä kodinkoneet paskalaitteet, niin sen vedenkulun kannalta se on ihan vitun saman hailee, vaikka ne olis kaikki samanlaisia liittimet. Sitten olis vaan niinku tiedäksä niinku on PNC jatkopaloja. Siksi kun on saksalaisia paskainsinöörejä perkele. Hei, tämähän on suomalainen kone. Niin, mutta kun ne Saksassa on paskainsinöörit siellä. Saksassa tää on suunniteltu vittu tämäkin laite. En tiedä missä. Takuulla jos suomalainen. Olisiko se nyt vaan sitten takas siihen paikalleen? Kyllä se sieltä sitten. Tuliko siitä muuten vähän vettä? Mä avasin raanaa hyvin nopeasti. Ihan vähän. Etkä avaa. Avasinhan. Ai jaa, saattaa sieltä sitten tulla. Siis ihan silleen niin kuin käytin nopeasti saattaa. Tuleehan sieltä nyt saatana. Mutta ei sieltä kyllä oikeasti tullut, siis ei kahvikupillistakaan puolet. Joku niin kuin ruokalusikallinen ehkä. Sä et sitten huomannut. En mä, kun se oli tuo pistorasian päällä, tuo jatkaruokan päällä tuo vesi. Ai ai. Tää. Joo. Sen mä huomasin, kun kuului semmonen naks. Joo, mut ei sieltä vettä varmaan kauheesti ehtinyt tulla. Ei. Ei sitä takalevyä kannata muuten laittaa ollenkaan paikalle. Paljon taas ei tullut. Oliks tää? Täällä nyt vielä sitten miinotatte ihan täyteen tätä hommaa. No, kyllähän ne siitä päältä. Niin, mut silleen, että on helppo liikuttaa. Niin juu, vaikka... juu, samat kamat sinne takas, mitä siinä olikin. Tää. Ei tätä laita tähän. Laita nyt vaan. Jos ei siellä kerran ole mitään, niin... Tää muuten oli. Mitähän tää oli tässä? Niin. Sitä seuraa näin päin tässä. Mikä se nyt on? Mun mielestä on tonne väliin. Tonne. Noin. Noin. No, miten tämä liittyy nyt sitten tähän asiaan? Ei se tarvi olla kuin yhden ruuvinkin. No ei se pysy, tässä on raksuja. Tähän ollaan molemmista päästä. Oli täällä tässä torksit tässä sarjassa. Siis onks tää niinku vaan tässä jotenkin? Miten se onkin? No se on sit kun tää laitetaan, niin se pysyy siihen. Täytyykin laittaa rontille ruuat tulessa. Joka päivä syödä koira. Ei kun yleensähän mä syötän vaan kerran viikossa, mutta tällaisina juhlapäivinä kun saa astianpesukoneen, niin mä annan vähän enemmän ruokaa. Niitä et nyt saanut pelaamaan vielä, mutta... Saat ihan tän nyt taas kohille. Katsotaan sitten kahden vuoden päästä. Joo, kyllä. Puhe ollut, että kannetaan se vaan siihen. Oho!
Mä oon muuten semmoisen huoma havainnut, että toi rontti ei muuten käy enää juomassa niin paljon vettä kuin... Nyt kun mä oon ruvennut kyttäämään sitä. Mun mielestä se ei juo enää niin paljon. Alkaako se olla jotain vanhuuden juttuja jo pikkuhiljaa? Kyllä se kuitenkin kusee. Kato, kun niin mä nyt laitan, tai voihan se olla sitä, että kun mä oon nyt kato alkanut liottamaan saatana nappulat, niin, niin voihan se olla, että ei janota kato niin paljon. Niin, ja sinäkään juon nyt saatana, niin kai se rontillakin on. Laitetaan yksi purkki tällaista herkkua. Tää on mut ihan hyvää saatana. Onhan, mäkin sitä on maistanut. No ei jos on mitään vikaa, vittu. Mä voin laittaa makaroni. Vittu mä muuten tein sellasen ruokavitin jostain. Makaroni. Vois vidu. Vois vidu sentään. Se vidu sentään. Ruvetaanko pelaamaan Amika? Tuntuuko siltä? Pinnacle Systems. Onks tää saatana telkkakortti? Oo. Joo. SVG auto. Otetaanko tää nyt sit jonnekin? Pistä se siihen ihan siihen väliin vaan. Tarvitaanko muuten tätä? Tarvitaan. Me tarvitaan ne kaikki. Itse me tarvitaan nyt jatkoisinkin. Sä tiedät taas sitten nää. Tai luulen tietäväni. Nyt saatana niitä tavaroita. Tarvitaanko me tähän... Enä laita vielä niitä, kun ne nyt joutuu liikutella, niin anna nyt olla sen huomiseen asti ne kavat tossa. Ei ne siinä haittaa mitään. Ai huomiseen asti? Niin, ne ei haittaa tossa mitään. Ei mahu istua siihen. Eihän sitä... Mitä tällaiset haittaa nyt ihan oikeesti, Victor? Saahan ne siirtyy takassa. Siis liikkuuhan se kone nyt, herran jumala, vittu. Meinaat sä nyt oikeesti, että 2 kiloa painoa tähän päälle, niin sä et jaksa liikuttaa tuon koneen? Jaksaa. Huvin vuoksi liikutella tuo kortti. Mitä? Tätä ei saa huvin vuoksi liikutella asemasta korttia. Tässä lukee. Ja mitä ei saa? Uunot remove and reinsert card unnecessary ali. Tätä ei saa niinku tarpeettomasti liikutella korttia sieltä. Siellä voi kontaktipinnat kato. Tarvittaisiko me tähän puhelin tähän näin? Jos tarvii soittaa. Siihen vois kyllä laittaa. Yhden. Kun ei niitä paljon ottaa. Paljon niitä ei vielä ole. Ei katsos kun tota putkari, kun mun mielestä tää liikkuu. Hei, tiedätkö mä haluisin tähän jonkunnäköisen... Hylly, astiakaappi. Tähän olisi ihan, esimerkiksi niin. Tää sais olla kato jollain niinku lankuulla tästä taso tähän ja tohon jotenkin kiinni. Ja siihen saa sitten siihen seinään tuon puhelimen. Niin sillä on seinämalli. Niin siitä puhelin. Analoginen linja. Niin, juu. Laitetaanko me tää saatana video? Vittu näitä jakso leikellä perkele. Onpahan ihmisillä katseltavaa. Ihminen tykkää niistä pitkistä videoista. Joo. Katsotaas minkälainen kone siihen nyt sit tuli. Mä kävin ostamaan. Mitä tää maksaa? 30, 40, 35 euroa. 35 euroa taas oli. 35 euroa ja mulle kyllä sanottiin, että tää on ihan ehjä. Toivottavasti se ihan oikeasti on ehjä. Mut kyllä me yritetään laittaa tota... Päätä vaan mikä tulille, saatana. Sieltä virta päälle pistokkeesta ja muuntoja käyntiin. Ja monitorii virtaa. Tota, jos me saatais nyt, me ollaan... Mä oon asunut täällä hetkinen 2012-13. Ai vittu, kun lähti nopeasti käyntiin. 2014. Tällä siinä on, mikä tonne lähtee heti käyntiin tulille, ei tarvi puuttaa olla mitään. Mut nyt mä... Hei, täällä on yksi haarukka. Minkä vitun takia täällä on haarukka, saatana? Perkele, sehän me pitää palauttaa, niin... Ei kun se voi olla, kato, että mä ite sen laitoin sinne. Joo. Mulla olisi pesu tablettejakin, hei. Mitä oot sä hommat? No kävin Litlis ostamassa, saatana, viimeisillä vitun rahoilla. Tabletit ei oo parhaita. No, ei siellä ole, en mä löytänyt mitään muita. No aika paskoa, mutta mennään niillä, mitä on. Kato, tossa olisi, saatana. Noni. Tällä pitäisi ruveta
vittu puhtistumaan. Ja siinä on viherrahon lääkkeet, saatana. Tätä, joo. Mun mielestä tää nyt sitten... Meinaaks, että tää huomenna pesee jo tää kone? No, pyritään siihen. Ei luvata vielä mitään, pyritään. Mutta toi poistoletku ei ylety tonne. Niin, mutta eikö se laittaa lattialle, eihän se haittaa. Niitä porataan vittu reikä ja siinä tonne alas. Laittaa lattialle, niin sehän tota... Eiks tähän jos poraas putken vaan suoraan tästä taasin, meneehän se siitäkin. Menee. Jees. Eiköhän tää, kuulkaas ihmiset tästä.